Ykköspesiksen ottelu Simonkiri Jyväskylän Lohi on päättynyt ja vierasjoukkueen voitto on 1-0, jaksot 2, 3 ja 4-4 ja paikalla lehdistötilaisuudessa vierasjoukkueen ykköspalkittu Juuso Tajakka, Simonkirin ykköspalkittu Marko Kukkonen ja pelijohtajat Sauli Tyvi ja Janne Paasu. Aloitetaan vierasjoukkueen ykköspalkitusta Juusosta, niin lyönti oli tänään kepis. Joo, hyviä lyöntiä, tuli ihan oikeilla käsityöilläkin lyötyjä pinnoja ja ihan mahtavaa, että saatiin voitto. Oliko tämä nyt sitten 15 yrittämä vai 16, että Saulikin sai ensimmäisen miesten siis voiton ja moni muukin meidän joukkueesta. Hienoa tunnelmaa. Kyllä. Minkälainen kuva jäi niin pelistä sulla? No mulla jäi sellainen kuva, että oltiin tosi rauhallisia. Että siinäkin kaveri meni johtoon, niin siitä oli semmoinen rauhallinen fiilis, että kun me pystytään tää vielä voittaa sitten varsinaisella peliajalla tai jatkopalloilla. Että varmaan voisi sanoa, että parasta sisäpeliä koko joukkueelta koko kaudella, että hyvin saatiin tilannetta, varsinkin kädestä tuli monta palotonta ajoa ja näin poispäin. Niin semmoinen kokonaisuutena tosi tyytyväinen meidän jätkiin. Kyllä. Sitten Mark, omat mietteet pelistä. No, siinä oli ihan hyvä ulkopeliä, mutta sitten helppoihin virheisiin pallot pomppi vähän minne sopii. Muuten oli ihan hyvä ulkopeli ja sisäpeli vähän tökki, mutta sieltäkin saatiin liikaa paljon 15. No se ihan hyvä määrä kyllä. Joo. Mutta vähän tuli helppoa virheitä. Niin, vähän ainakin tuolla katsomoon nähden, niin jotenkin jäi sillä, että oli vähän rauhatonta, niin mitä itse olet sitä mieltä? No, mä sitä tiedän, oli varmaan puristusta ja semmoinen jotenkin fiilis, että oli niinku tavallaan pakko voittaa, että omalla hyvällä pelillä olisi ollut paljon parempaa pesistä. Kyllä. Ja päästetään pelaajat loppuverralle. Sitten pelijohtajien kimppu ja onnittelut Sauli Tyvi ensimmäistä voitosta tälle kaudelle, niin minkälainen, lainataan Lohen, että minkälainen peli pelattiin tänään? No, ei ollut ehkä edes kauden paras peli, mutta tänään se riitti ja niin kuin Julle tuossa sanoi, että sisäpeli pyöri niin kuin varmaan silleen parhaiten. En muista nyt olisiko ollut ekalla jaksolla 5-3 tilannetta, että loppumäärä 12, pyöri niin molemmilla jaksoilla tasaisesti ja sit siinä tietysti tuli niin kotiin niitä paloja, että se mikä on ollut ehkä niinku meillä sit se niinku ongelma aikaisemmin tuosta jatkumoa, että niinku, kun ei saada juoksuja, niin sitten se jää tilanne määrä pieneksi ja näin poispäin. Mutta ulkopelihän oli niinku hyvää tänään tietysti tuossa kaverin kärjessä, niin ei nyt ehkä ihan noihin päävaihtajiin. No on siellä tietysti jotakin epäonnistuneita kärkilöintiyrityksiä. Ja sitten tietysti kyllä se nyt pikkusen niinku hirvitti siinä, kun se meni se läpi sieltä se lyönti siinä toisen jakson lopussa, mutta sit kun siinä oli hirveä hässäkkä siinä vaihtokopilla tietysti, kun mennään sisälle ja juoksua tarvitaan ja kaikki tietää, että nyt on niinku hyvä sauma voittaa tää peli, niin saatiin se rauhoitettua ja mun mielestä niinku ei tehty vaihtoja, mikä joku voi sanoa, että oli huono idea, mutta mun mielestä oli oikein ja sitten oltiin kärsivällisiä siinä, että niinku kärjestä vielä saatiin Rauhamäki löi aivan loistavan pompun siihen ja sitten loppuu mun muistikuvat, että mitä tapahtui, mutta juoksu tuli jostakin. Ja on aivan helvetin hieno tunne kyllä voittaa tämmöisen putken jälkeen. Varmasti, että miten minkälainen kuva sulla itsellä jäi niinkö pelin kulusta tavallaan sillä, että niinkö Juuso sanoi, että rauhallinen peli teillä, niin ainakin tuonne ulospäin näytti kyllä siltä, että no mun mielestä toi eka jakso me oltiin, niin musta tuntuu, että me oltiin kuskin paikalla koko ajan. Niin, mun mielestä se tuntui siltä ja se toinen jakso, niin kyllä siinä niinku pikkusen ehkä se tietää niinku tämmöisessä putkessa ollaan, niin puhuttiin tossa, sun kanssa puhuttiin tossa ennen peliä, että se niinku, että uskotaan siihen, että pystytään voittamaan. Et ei, niinku,
ei meillä nyt sitä itseluottamuksesta ja semmoisesta ole tää kiinni ja niinku, niin voidaan puhua sitä henkisestä kantista ja kaikista tällaista, mutta niinku se, että uskotaan siihen, että Lohikin voi voittaa. Niin, nyt sitten se on tuossa lopussa sitten taittu siihen, että uskottiin siihen ja pystyttiin se voittamaan. Et joku voi sanoa, että oli tuuria ja näin poispäin, mutta meillä on ollut huonoakin tuuria tällä kaudella, että ehkä me se ansaittiin nyt. Kyllä. No sitten Janne, omat mietteet. No, tilanne määrää ja yleisö on tyytyväinen. Se, että pikkusen taas lipsuttiin siitä, mitä aiottiin tehdä ja vähän niin kuin itsellemme aiheutettiin ne helpot virheet siitä sen takia, että ei pysytty ihan täysin siinä suunnitelmassa, mitä ajateltiin, mutta kyllähän tuo harmittaa. Toisella jaksolla oli jo paljon parempaa se meidän pelaaminen ja tekeminen ja haastaminen ja pelin yleiskuva oli meille niin tavallaan niin minkälaista sen pitää ollakin. Että yksi huono vuoropari sitten tavallaan muuten sitten pelattiin ihan ok. Harmittaa, ei pelattu tänään. Niin, jotenkin tuonne niin katsomoon nähden, niin jotenkin näytti, että oliko joukkueella ehkä jopa vähän takki auki. En osaa sanoa. En usko. Kyllä me tähän haasteeseen ihan tosissaan lähdettiin ja meillä tuli vaihtuvuutta tuossa pelaajistossa ja nyt vielä päivällä tuli, että ei me mennä sen taakse, mutta aiheuttaa se sitä, että miten merkataan ja pelataan ja sijoitutaan, niin kyllä se aina vähän sitä hakkee paikkaansa, että ei me kyllä sen taakse mennä, että kyllä me pelattiin voitosta kuitenkin tuossa loppuun asti ja kävi näin. Kyllä, ei mitään, niin päätetään lehdistötilaisuus ja jatketaan eteenpäin. Kiitos.